No niin, tästä voisi ottaa sitten vähän täältä ennen kuin mennään tuolle ihan avoimelle paikalle. Niin. Näin. Aha, johtaja Marttilan tuli nälkä. Kato nyt perkele, kun sais ton tuolla. Ei kun se on tossa. Se tossa kiinni. Kalastelee karhun vatukkaa. Joo, niitä on täällä kyllä aika paljon. Mutta ilmeisesti se löysi aika meheviä. Se olisi hyvä, mutta kun ei tiedä kuinka se nostaisi. Eikö se oksaa nyt justiin? Mutta kun nostaa, niin varisee kaikki saatana pois. Saatanan piikkistä kanssa. Piikkiä on niin. Joo, kyllä se on vähän sillä lailla, että... Otapas tossa. Kato jumalauta, sähän sait oikein... Tossakin on, kato sitten. Älä mene tonne. No en mä nyt sinne me. Mutta otetaan siitä nyt karhunvatukkaa. Se kädet on ihan veressä tai karhunvatukassa. Mitä siinä on, kato, noita kuivaneita ja sitten on näitä. Tämmösiä kun olis kato. Joo. No, tässä on kanssa muutama. Ei lähtenyt irti. Kyllä suomalaisessa karhunvatukassa paremmin makua kuin tässä. Joo. Ei voi muuta sanoa. Kato, tuolla on kanssa. Onko semmoisessa paikassa, että ei... Mä en sinne saatana enää me. Jaha, nyt se sai sen oksan sitten siitä himoitsemansa. Vedäpäs se sinne. Ne on helvetin terve. Perkele! Vaikka olisi saatana karhun vatukat aina siinä samassa paikassa. Niin. Ne on toiset sieltä, ne lähde siitä kato irtikään. Ei millään. Joo. Valta, että on piikkinen. Joo. Ne on toiset ihan kuivannut tähän. Joo. No niin, sieltä kaveri saapui syötyään karhunvatukoita. Onpas perkeleellinen paikka tässä. Filmata täältä ensin sitä avointa osuutta. Palauta tonne nippaan, pitäisi päästä, mikä tuolla on. Mitähän sen takana sitten? Siellä näkyykö siellä sitten jo? Siellä rupeaa tulemaan sitten jo se merkkipyykki ja sitten se
sitten se lähtee laskeen sinne, mikä Laredo, ei se nyt ollut joku semmonen Laradon kylä siitä ilmeisesti. Joo. Tässä on ihan selvästi ohituspaikka. Joo, joo. Mä sanon, että ilaa ei olisi tänne asti mulle saanut kirveellä. Joo. Kato siinä, vaikka veisi jumalauta tonne Tervajärvelle tätä. Otapas kuva tosta, kato. Meillä on Ja tätä mehikasvia. joo. Niin. Kato, tässä on ihan tällä ei kato kalliossa kasvaa. Joo. Ei tarvitse kyllä mitään pistää. Uskoltais viedä tosta, mutta ei. Ei ne tykkää varmaan hyvää, jos ne veisi. Joo, kato, siinähän on ihan Siinä on ihan vihreä. parhaalla korkeudella, joo. Joo. Kato, kyllä ne kun on vaan paikka missä on, niin Ne. paljon tarvitsee. No niin, siinä on sitten. Joo, siinä nyt ei sitten paljon puut enää suojaa. Ei. Tässä on jo vähän kato vedetty nuorinarua. Nee. Sitten kiinni vähän. Tässä ei. Tää oli varmaan se kohta, kato, missä oli vilmattu, missä se eukkokin tuli. Joo, tässä on kato ollut tää vahvempi, mutta se on mennyt rikki. Joo. Kato, mehiä on täällä vaikka kuinka paljon. Kato ne, tossa on oikein iso. Näin on. Voi mahoton. Mulkun päässä oikein tuntuu, kun meni siihen. Niin, juilii. Pikkusi sinisko vedätty siellä. Kato, siinä on aika upea. Joo. Juilii, kato pikkusen, joo. Täytyy ottaa lakki pois kunnioitus. Pää on oikein kato tämmönen nauha, korkea toi. Täällä alkaa oikein kohisee. Tonne päin kun katsoo, niin ei yhtään tiedä missä kulkee. Kato, nyt rupeaa itäkärkikin näkyy. Niin, sitä mä menisin sulle äsken sanottua, että eikö toi ole itäkärkeä tuolla? Kyllä se on itäkärkeä, niin. Kyllä tääkin on kuule kaukana 200 metriä. Ollaan nyt tultu se 200 metriä. Ja viekö sitä avointa oo? Kyllä sitä. Kyllä piisaa, niin. Kyllä tätä kilometriä oli niin kuin mä sanoin. Ja mitä tolle puolen sitten, mutta että totahan mä katoinkin tota kohtaa, niin kauhea määrä tätä. Joo, sitä on aika paljon. Mitä ajattelee, että ei se paljon ravinteita tosta saa, mitä jotain raskasmetalleja tosta kalliosta. Joo. Tota lämpöä on sitten yötä päivää. Ja onhan täällä nyt ympäri vuoden plussan puolella. Nee. Mutta ei oo missään semmoista. Kato nyt totakin. Joo. Me yritetään kusivedellä lankottaa terveydelläkin. Eikö ota onkeensa? Ei vaan mitään. Ei se tarvitse kun lämpöä.
aikana ajattelin, että tommosen saa paikassa, että noin tukevasti on kiinni. Nee. Kato nyt, se on mun kämmeneni kokoinen melkein. Koitetaanko irti? Viitti. Niin, kyllä se siellä jossain on kiinni. Se aika tukevasti siellä on. Joo. Kyllä mun mielestä jos Ruivolle mennessä on vaijeria, niin kyllä täälläkin saisi olla. Joo, on se. Mutta yhtä ainoa laivaa venittää. Ei oo. Eikä nää nyt luulisi karikkoon, eikä toisesta vähän pitemmältä aina. Siinä nyt sitten se on. Täällä on sitten taas joku kaitettu purkattu. Jaha. En mä nyt tiedä mitä varten tämmönen paikka vaijeria tarvitsee. Katossa nyt niinku pahempiakin on ollut. Tässä on ollut koko aika vaijeria. Tää on loppujen lopuksi aika loiva sitten tää. Vai mistä jyrähtelee? Ei se on, kato toi tuuli iskee johonkin kallioihin ja tälläin. Musta tuntuu, että toi tuuli käy nyt pikkusen meille niinku sopivasta suunnasta, että se ei lyö, kato tuolta ihan avomereltä tähän. Ei. Oho. Siinä on kans sitten aika sopiva paikka. Niemennokkaa tosta näkyy. Mm.
Joo, itäkärki rupee näkyy vaan reilummin ja reilummin. Kato, tässä on tämmösiä. Joo. On vähän varttakin kasvattanut. Ne on toisaalta, että vähän semmosia raflaavia tosiaan ne filmikuvakin, kun tullaan tommoseen mutkaan, kato. Niin. Sitten se kamera tulee siihen ja se tulee niin kuin tyhjän päälle, perkele vieköön, ja kyllä siinä se polku kulkee jatkuvasti. Kyllä tääkin semmonen paikka kato, että Kyllä. alkaa kuimaa. Nee. Ihan tässä niin oikein jalka on koko aika varunko. Joo. Reunalle sitten. Alkaako nyt tuulee? Nee. Ja lorahtaako nyt ruskeet sitten tässä? Oho, jumalauta, onneksi kaaduin tonne toiselle suunnalle. Kato nyt tuolla on tuntu ja toi velloo tossa. Nee. Hello. Hello. Come on, come on. Ist der Weg in Ordnung? Pardon? Is the path okay? Yes, Is yes. okay? Yes, It's yes. good to walk? Yes, yes. We are here. We are here. Tuleeko? Missä näit? Kato joo. Perkele, niitähän voisi saada sieltä kanssa, kun on saanut oikeasta paikasta ottaa. Joo.
Selvä. Hyvin heiluu. En mä vaan tiedä. Katellaan. Tästä kun katsoo 100 metriä pudotustavia. Ei sieltä paljon merirosvottu. Kato nyt oikein naulastaa. Kato nyt mikä pudotus siitä on vielä tuosta reunalta saaklari. Ajattelin, että se on ihan meren pinnassa, kato. Niin, joo. Tommoinen pudotus. No niin, nyt ollaan sitten tässä JMG. Mitä se tarkoittaa? En tiedä, merkkipaalu. Mikä se oli? Picode? Mikä tää oli? Vartos, niin mä haen sen kirjan, kun mä ainakin minä syödä jotain nyt. Kai tässä nyt jossain voi niin kuin istua. Mennäänkö katsoo mitä tosta seuraa ton jälkeen? Se voi olla parempi tässä olla sen verran. Tuossa päästään noin jo nyt. Näitä mä vilmasin pitkän matkaa, joo. Sieltä ne tulee. Hello. Hello. The Warner Bros is making the film. Joo, kyllä se ämmä oli huolissaan, että onko polku hyvä perkele ja pääseekö veneen. Se, joka tuli tossa. Joo. Missä ne muuten menee nyt? Sinne meni pitkän aikaa. Mä niitä vilmasin ja näitäkin pitkältä sain ei, tuolta missä ne, kun niiden pitäisi olla mun mielestä